No niin, me ollaan tultu tänne Jurvaan ja ollaan tällä hetkellä täällä Kuntolan Eskon luona. Meillä on varastotilaa tai mikä suksipyhättö nyt on meillä, missä ollaan päästy tapaamaan Eskoa. Ja aiheena meillä olisi puhua aika paljon nyt suksista, välineistä, mitkä liittyy hiihtoon ja sitten myös tärkeänä niistä suksien huolloista. Ja kuka onkaan parempi henkilö täällä Kurikassa ja Jurvan suunnassa kuin tämä mies tässä vieressä. Hänet jo moni tuntee, mutta voitaisiin lähteä liikkeelle siitä, että Esko alkuun kertoo vähän, että mikä mies on kyseessä. Ole hyvä. Joo, olen ollut maajoukkueessa 3 eri vuosikymmenellä, 70, 80 ja 90-luvulla. Ja lähinnä naisten maajoukkue suksihuoltajana. Ja silloinhan tilanne oli niin, että oli yksi hiihtotyyli vaan. Silloin huoltajia oli huomattavasti vähemmän. Sanotaan, että siinä mun huoltouran aikana olin 7 olympiakisat ja 9 MM-kisat. Ja muutamat ampumahiihtokisat, juniorien MM-kisat, myöskin siinä samassa aikakaudessa mukana. Ja sen jälkeen olen ollut Fischerillä promomiehenä ja tallihuollossa täällä Suomessa. Ja tällä hetkellä nyt sitten vaan kuntoillaan ja ihan muutama kansallisen tason hiihtäjä on niin kuin tuossa vähän suksen valinnassa ja voitelussa sitten vielä vähän mukana. Mutta tällaisella meritillä tässä on pyöritty pitkän aikaa. Sivuhommana tällaista tehty. Kuinka nuoresta olet näitä tehnyt? Mikä on saanut tälle polulle? Onko se oma kuntoilu hiihtoura nuorena vai? Kyllä sekin oli varmaan ja sitten meillä hiihto on kulkenut suvussa koko ajan ja sehän, että mun systerihän on moninkertainen arvokisamitalisti ja oli maailman huippu, sanotaanko nämä 4 arvokisahopeeta plus monet muut 4 juniorien MM-kisoissa käyntiä, josta 3 voittoa. Viestivoitot 4 kertaa. Ja mun velipoika on hiihtänyt juniorina, voitti kaikki Suomen mestaruudet 16-20. Ja oli myöskin A-maajoukkuessa sen jälkeen. Jotta hiihto on kulkenut ja se vaatii yhden huoltajan ja se oli sitten minä, joka siihen jouduin sitten paneutumaan enemmän, vaikka hiirin itse kilpaakin kyllä vielä, mutta en muuta kuin tässä sanotaan kansallisella tasolla. Kyllä. Ja Miero Jussi on mulle erittäin tuttu kaveri, koska mä oon sen uran ajan ollut koko ajan niin kuin huollossa mukana. Kyllä. Mutta siellä on aika moni arvokisamitalisti. No on siellä justiin. Lähinnä meillä oli naisten maajoukkue, hän oli erittäin kova. Suomi oli silloin, voidaan sanoa, niin aika lailla keulassa, jos lasketaan Kirvesniemet, Matikaiset ja ynnä muut, Takalo ja Riivure Hilkka, niin onhan siinä aika kovan tason urheilijoita ollut siihen aikaan. Kyllä. Joo, ja tuolla kun selvittelin vähän taustoja, niin siellä oli semmoista mainintaa, että ihan velhon maineessa Esko no, on ollut ja erityisesti ammattilainen noissa pitovoiteluissa. No pito on ollut mulla niin kuin se, koska silloin hiihdettiin vain perinteistä, niin perinteisessä se pito kumminkin se ratkaisee sen perinteisen suksen toiminnan, jotta siihen piti jonkun paneutua kovaa ja meillä oli erittäin hyvä huoltotiimi silloin aikoinaan olemassa. Että vaikka se oli pieni, mutta se oli tehokas ja meillä oli niin kuin tietoa paljon silloin ja sillä pystyttiin kyllä monet kisat niin kuin viemään todella tyylikkäästi läpi ja mitallisadetta. Meillä oli urheilijat erittäin lahjakkaita silloin ja kyllä myöskin maailmankapissa joka paikassa. Harjoittelu oli kovaa. Samanlaista kuin tänä päivänä, ei se sen kummempaa ollut. Kyllä.
Kyllä, ja vielä viimeisenä varmasti niin kuin se oma hiihtoura on ollut pitkä niin kuin näihin päiviin asti. No joo, kyllä koko ajan on, että saan sanoa, että 70 vuotta on hiihdetty joka talve. Kyllä. Että ikärypöllä on jo sen verran yli 70, että joka talvi on hiihdetty ja oltu suksilla. Että. Kyllä. Nyt me eletään vuoden alkua tässä ihan tammikuun alkupuolta vielä, niin mitenkäs tämän talven kilometrit? Onko no, on sellainen 500 takana. Noniin. Että kyllä siitä sellaisen tavoite on ollut aina 1500-2000 niin kuin kaudessa hiihtää ja kyllä se aika hyvin on niin kuin tullut helpostikin sanotaan näin. Kyllä, kyllä ja voidaan puhua myös vähän tuota ehkä mahdollisesti piakkoin niin Jurvankin näistä mahtavista hiihto-olosuhteista. No kyllä se on varmaan paikka missä olet viihtynyt täällä tuota hiihtää. Kyllä se on niin kuin sellainen, joka on tänä päivänä todella tärkeä tämä hiihto, että on kunnon olosuhteet ja että ladut on kunnossa. Kyllä noi kuntohiihtäjät ja kaikki ne on tottunut siihen tänä päivänä. Kyllä. Ei, kyllä sieltä heti tulee kysymys, koska ladut ajetaan, jos ei ole ajettu. Että, ja meillä on niin kuin voi sanoa, että ne on ihan huippukunnossa, sen paremmaksi niitä ei saa. Ja meillä on vähän niin mukavat nämä maastot, just sellaiset sopivat tällaiselle kuntohiihtäjälle nimenomaan. Kyllä. Ei liian vaativia. Juuri näin. Joo, ja me voitaisiin puhua nyt ihan ensimmäisenä pieni hetki näistä hiihtoon liittyvistä välineistä. Ihan siitä, että jokainen löytäisi ehkä sieltä sitten sopivat itselleen. Se on kuitenkin varmasti tärkeää, että ne välineet on olemassa siellä riittävän hyvät. Ja voitelu tulee sitten siinä rinnalla toisena tärkeänä toimenpiteenä vielä, mutta kertoisitko Esko vähän, että minkälaista nyt sitten, jos puhutaan vaikka ensimmäisenä perinteisen hiihtotyylin välineistä, niin kuinka se suksi pitäisi olla siellä valittu ja minkälaisia erilaisia vaihtoehtoja eri tilanteissa? No perinteisessä kuntoilija tarvii, jos se haluaa voideltavan suksen, niin se ei tarvi kuin sen yhden suksen. Koska se hiihtovauhti, se ei hiihdä kilpaa, se on ihan eri asia, kun mennään kilpailupuolelle, mutta se tarvii perinteiseen yhden voideltavan suksen. Ja toinen vaihtoehto on sitten, ellei se sitä halua, niin on sitten karvapohjasuksi tai jokin pitopohjasuksi. Niitähän on eri vaihtoehtoja olemassa. Jotta mä oon niin kuin aina tietenkin hiihtänyt voideltavalla suksella, koska mä tarvitsin tietoa siitä koko ajan, niin mulla on aika vähän sillä lailla kokemusta karvapohjasuksesta vielä. Oon vain testannut ja kokeillut ja se on tietyn tyyppiselle kuntoilijalle erittäin hyvä vaihtoehto. Ja kaikki pitopohjat on hyviä vaihtoehtoja, sillä niiden ei tarvitse niin kuin sitten huolehtia siitä pitojutusta, kun olosuhteet vaihtuu. Se on aina siellä olemassa siellä suksessa se pito. Kyllä. Ja mutta se, että minkälainen se pitäisi olla se perinteinen suksi. Tänä päivänähän suksi, sanotaanko, että vähän lyhyemmällä suksella perinteisessä hiihdetään. Ei hiihdetä enää sellaisella, kun hiihdettiin joskus puusuksi aikana. Suksi oli 2,15 tai jotain, mutta silloin myöskin olosuhteet ja ladut oli huomattavasti huonommat. Niin se vähän puolti sitä, että siellä hiihdettiin pidemmällä suksella. Nykyään ladut on ja vauhdit kovemmat ja koneella tehdyt, niin ei se välttämättä. Se on helpompi käsitellä suksi, kun se on lyhyempi. Kyllä. Ja mä otan tässä nyt jonkun pertsasuksen. Suksiahan täällä riittää vaikka muille jakaa. Perinteisessä suksessa niin kuntoilijan suksi on samalla kaavalla niin kuin tehty. Siellä ei ole sellaista kuin kilpasuksipuolella, että siellä on jo tehty erilaiselle kelille kaksi erilaista tuollaista raakaa tyyppiä, eri tyyppistä sukseen. Kuntoilijalle se on suurin piirtein samanlainen. Se ei tarvi, koska se hiihtää hiljempaa ja siellä se suksi toimii ihan riittävän hyvin. Ja tämä pitoalue on se, mikä on se tärkein juttu, että se on tarpeeksi löysä se suksi. Että mä nyt tähän otin tällaisen
tällaisen Lauran esimerkiksi, miten me mitataan se siellä tuota noin kaupassa, kun me valitaan suksi. Sieltähän me ne kuntoilijalle otetaan. Ja siellä on tällainen tasainen alusta olemassa. Ja pannaan hiihtäjä tähän seisomaan. Ja silloin, kun paino on tasan molemmilla suksilla, täällä pitää olla silloin tilaa. Ja kantapää on kiinni, varpaat on balanssipisteessä. Ja silloin, kun hiihtäjä panee painon näin, niin tämä pitää vielä vähän liikkua. Tämä pikkasen antaa periksi. Mutta silloin, kun suksen jäykin kohtahan on tässä, se ei ole täällä keskijalassa näin, vaan se on täällä. Silloin, kun jokainen hiihtää vuorohiihtoa ja perinteistä, niin aina kantapää nousee. Ja silloin tämä paine siirtyy tähän etupuolelle. Ja se nappaa noin sen kiinni. Tämä on se, jolla me saadaan aina toimiva suksi hiihtäjälle. Ja se pitää tarttua niin, että se on kunnolla. Se ei riitä, että se tavoittaa sen ladun. Ei, se pitovoide ei silloin pidä, vaan se lumikide pitää tulla sellainen tietty puristus, että se varmasti puristuu tarpeeksi tiukasti sinne kiinni. Silloin on hyvä hiihtää. Se pienelläkin painon siirrolla, se voi sanoa niin, että vaikka sä kävelet suksella, niin silloin kun kantapää nousee, se puristaa sen kiinni siihen. Ja tällainen systeemihan meillä on kaupassa olemassa. Ja tämä on vanha kokenut, koettu parhaaksi ja se on aina toiminut. Se on aina toiminut. Kyllä. Mutta yksilölliset sukset oltava sen omistajan painon mukaan. Näissä on aina eroja. Ja sen takia ne on aina mitattava. Ja esimerkiksi Fisherillä on täällä tuossa suksessa ei ole. On jäykkyysluku olemassa. Missähän suksessa mulla nyt tuossa on? Mä otan. Esimerkiksi tuossa luistelusuksessa. Täällä on meillä valmiina lukema olemassa, jonka mukaan meidän tarvitse katsella siitä hyllystä, kun tietyn jäykkyys ja suksen siitä pieni vaihtoehto, niin silloin sieltä löytyy se suksi. Ja tämä on ihan sama juttu luistelussa. Kyllä. Luistelussa tämä tilannehan menee niin, että jos me otetaan tämä luistelusuksi siihen saman tien verrokiksi, niin luistelusuksihan on sellainen, että jos sä laitat sen näin tähän, se ei mene koskaan kiinni tuosta keskeltä. Se on jäykempi. Se on niin paljon jäykempi. Ja minkä takia se ei mene kiinni, on se, että se suksi on vakaa. Että se liukuu, se ei lähde alta pois. Eli nämä puristusalueet, mihinkä se hiihtäjän paino kohdistuu, niin jos se menee tästä keskeltä kiinni, niin se suksi lähtee alta niin kuin pois. Ja kuntohiihtäjä, kun se hiihtää, niin sillähän on 95% melkein suksi kantillaan koko ajan, kun se luistelee hiljakseen. Kyllä. Ja se on hirmu tärkeää justiin sitten, että se ei lähde luistaan siltä alta niin kuin pois. Kyllä. Koska jos me ajatellaan tätä luistelusukseekin, me laitetaan tähän hiihtäjän paino, puristetaan tietyillä kiloilla. Tuo merkittää suurin piirtein hiihtäjien niin kuin puolet painosta. Tuo puolitetaan tuo paino. Niin se painehan on täällä näin. Ja suksen rungon tehtävä on se, että se minimoi sen hiihtäjän painon. Kyllä. Eli me laitetaan perinteisessä suksessakin esimerkiksi miten me tuolla urheilee. Me laitetaan tähän puoli painoa, eli niin kuin se seisosi näin. Me ei tarvitse välttämättä edes hiihtäjää siihen. Aivan. Me pystytään se tästä ottaan. Ja tällä liuskalla. Jos me täällä vedetään se täältä, tämä meni
vaikka kuinka helposti täältä läpi. Eli puristuspaine näillä luistoalueilla, se ei ole kuin muutama kilo, vaikka tässä olisi 70-kiloinen hiihtäjä päällä. Aivan. Tästä tulee se suksen luisto. Kyllä. Mitä pienempi puristuspaine, sitä paremmin suksi luistaa. Ja tämä on sen takia sitten tärkeä, että perinteisessä niin se pitovuori pannaan oikeaan kohtaan. Sitä ei panna luistoalueella yhtään. Ja sen takia tämä kaari on tehty tähän sukseen ja se pystytään mittaamaan tarkasti, että sitä ei panna yhtään tuonne luistoalueelle. Kyllä. Tuossa suksessa näyttää olevan, tai näissä nyt esimerkkinä, tuo pitoalue jopa siellä niin kuin merkattu. Onko se yleinen käytäntö kannattava? On, se merkataan ja sä pystyt tuossa alustalla se jo merkkaamaan. Kyllä. Sä pystyt siinä, kun sä seisot, niin se pystyt tarkasti sen merkkaamaan siihen, että tuo on se maksimimitta, mihinkä voidaan laittaa. Ja jos sä haluat lisää laittaa, niin sä laitat siihen sitä voidetta. Tai jopa pikkusen vielä lyhennät sitä, mutta kyllä, siis aivan turha on laittaa tänne luistoalueelle, että tehdään niin sanottu pitkä pito. Kyllä. Se ei toimi näissä suksista ollenkaan. Se on vähän eri asia, jos me ajatellaan puusuksia. Kyllä. Puusuksihan oli sen tyyppinen, että kun sä puristit suksia näin kiinni, niin se meni joka paikasta. Siinä ei ollut voidekaarta ollenkaan. Aivan, kyllä. Ja sen takia siinä voi pistää voidetta sitten mihinkä halusi. Kyllä. Koska se oli samaa voidetta. Se ei, luistovoide, on, sitä ei silloin käytetty, se oli pitovoidetta kaikki. Aivan, mutta sukset ei lähellekään samaa luistoa ollut. Ei, siinä se luistoero on siis valtava justiin, että pito pannaan justiin. Ja urheilijoidenkin, jos te nähdään sitä, niillä on tarkasti merkitty se tossa. Miten korkea tämä kaari vielä on sitten. Kyllä. Tällä pelataan sitten eri kelialueella vielä siellä. Kyllä. Mutta kuntoilijan ei tarvitse sellaiseen niin kuin paneutua, vaan se on tärkeintä, että se saa sen pitämään. Ja kuntoilijan sukset on tietyllä korkeudella tehty ja kaikki. Kyllä. Ja se on varmaan se tärkeä asia siellä sitten käyttää ammattilaista, kun ostetaan suksia. Joo, testi tulee jo huolella tehtyä ja sitten kun ne sukset on oikeat laadultaan. Ja niin kauppia jälkeen tänä päivänä koulutetaan kaikki. Kyllä. Ne koulutetaan niin, ne tietää. Niillä on ihan yhtä hyvä kokemus kuin esimerkiksi mulla siellä, että ei mua siellä sen takia tarvita ollenkaan. Juuri näin. Ja tämä voi olla tämä ehkä pitoalueasia, että jos ei siihen omaan sukseen ole sitä merkattu, niin sen pystyy tuolla jopa omalla testillä tehdä. Joo, pystyt tuollaisella sen mittaamaan. Tasainen alusta vain ja joku tarkka, niin sä pystyt justiin sen laittamaan. Kyllä. Ja se moni on vain niin kuin sellainen, että pannahan pidemmältä sitä voidetta, ei se sitä pitoa lisää yhtään. Se on ihan turha laittaa. Kyllä. Sitä, koska se tulee sellaiselle alueelle, joka on niin tiukasti, se on jarruna. Ja eihän suksella niin kuin puristuspaineet täällä on paljon pienemmät kuin tässä keskellä. Kyllä. Ja varmaan se taso hiihtäjällä, perinteisen hiihtäjällä, niin vaikuttaa jonkun verran varmaan siihen jäykkyyteen. Että jos on enemmän potkua siinä kyllä jalassa, niin saa olla vähän jäykempi suksi. Ja taas ehkä aloittelija, enemmän tärkeää, että se suksi pitää, niin silloin se löysempi. Eli pieniä eroja siinä. Kauvassakin ensimmäisenä pitää kysyä, paljon sä hiihdät. Kyllä. Miten paljon, onko sä kauan hiihtänyt? Pitää niin kuin asiakkaalta ottaa kaikki, pitää sen paino ottaa selville. Kyllä. Ja katsoa, miten pitkään se suksen se tarvii. Ja kaikkia tällaista niin kuin ensiksi niin kuin lähtee hakemaan sitä suksia siitä. Juuri näin. Mutta luistelusuksessa se on vähän helpompaa, koska suksi on jäykkä. Kyllä. Ja siellä niin kuin tämä jäykkyyden joku kilomäärä sinne ja tänne, se ei merkitse juuri mitään verrattuna perinteiseen sitten kumminkin. Siellä jos on 5 kiloa liian jäykkä suksi, niin ei se saa sitä pitää. Joo. Ei se, ja sitten, kyllä, että sitten toinen juttu, jos me laitetaan jonkun Iivo Niskasen suksi jollekin kuntoilijalle, niin se ei saa sitä mitenkään, pääse sillä mihinkään pitää. Että se kyllä vaatii sitä potkua. Juuri näin. Ja luistelusuksissa taas sitten, niin se ei ole haitaksi se, että se on jäykkä. Enemmänkin ne jäykät sukset luistelussa. Kyllä siellä on niin kuin tätä nimenomaan siis tämä loppujäykkyys täällä näin, joka mitataan. Niin täältä vaikka se purista, kuinka se ei mene. Tämä on se tärkein juttu. No niin, kyllä. Sitä pitää heti tarkistaa omissa suksissa, että onko mennyt. Tämä on se tärkein juttu ja mä uskon, että
Joo, sullakin kyllä, on sitä mene. Siellä. Niin kuin tässäkin näkee, niin täällä on sitä. Ei tämä mihinkään mene. Ei tämä tästä mene niin kuin kiinni. Se kyllä. Tarvitaan, että ne luistoalueet pysyy oikeassa kohdassa. Juuri niin. Nehän leveät putoo tänne, jos suksi on löysä ja se on se suksi tällainen sitten hiihtää. Kyllä. Että tossakin niin varmaan sun painolle aika lähellä oleva kyllä. Jäykkyys. Juuri näin. Mutta sitten luistelusuksen pituudesta, niin no minimi suksen pituus, niin se on 10 senttiä hiihtäjän pituuteen. Vähintään se on. Mä oon ollut aina sitä mieltä, että se ei kannata ottaa liian lyhyttä sukseen. Joo. Koska se nuorilla varsinkin, niin se jää vuodessa lyhyeksi. Juuri. Ja se on myöskin sitten tämä, kun suksi on lyhyt, niin se on herkästi epävakaa. Kyllä. Kun nämä painealueet tulee tarpeeksi kauaksi toisistaan, suksi on aina vakaampi. Kyllä. Eli ja mieluummin ehkä pidempi. Mieluummin justiin se vähintään se 10 senttiä luistelusukseen pitää olla niin kuin mitä hiihtäjä. Kyllä. Sanoit, että taas perinteisen suksissa se pituus on vähän lyhentynyt. No se, nyt, no just, mutta ja meillä on valtavan hyvät ladut tänä päivänä. Kyllä. Se puoltaa sitä, että minkä takia pitää olla pitkä suksi, ei missään tapauksessa. Kyllä. Vaan niin kuin esimerkiksi tällä hetkellä tämän merkin ja kaikki muukin, niin pisin suksi on 207. Aivan. Vaikka hiihtäjä on 109, meillä on hiihtäjiä 195, ne hiihtää 207 vaan. Kyllä. Se on maksimimitta. Voi olla 2-metrisiä. Meillä on muutama tällä hetkellä juniori, joka on 2-metrinen kilpailu tuolla. Ne ei niillä pidempään suksia. Kyllä. Ja pisin luistelusuksi on 191. Aivan. Sen pidempään taas ei tehdä. Ja koska sitten tulee taas ongelmia monessa muussa jutussa, johon me ruvetaan sitä niin kuin ja kun on testiä tehty, niin se riittää. Siihen saadaan vaikka 120 kiloselle hiihtäjälle jäykkyys siihen sukseen ja painealueet saadaan. Se ei auta enää, että me pidennetään niitä suksessa ja siirretään painealueita pidemmälle. Ei se auta enää siinä, että se suksi olisi parempi. Kyllä, kyllä. Mutta ehkä kiteytettynä niin se pituus on ehkä vähän pätösempi asia kuin on sitten se. Nämä jäykkyydet. Kyllä. Joo, ja joskus, jos sulla on joku esimerkiksi 5 senttiä sinne ja tänne, sehän ei suksessa merkitse yhtään mitään. Se on 2,5 senttiä kumpahankin päähän. Kyllä. Sukseen, ja se ei niin kuin näy, ei sitä tunne missään, mutta 10 senttiä jo on sellainen, että... Juuri näin. Että niin. Mutta nyt ollaan käsitelty näitä. Varmaan sitten samat kriteerit, jos valitaan se karvapohja. Karvapohja suksi on, jos me katsotaan, tästä me nähdään. Että kun me katsotaan tätä karvaa, tämä on selvästi pohjan ulkopuolella. Muutenhan tämä ei toimisi. Se aivan. Täytyy olla. Se on niin kuin voide. Mutta jos me paksuuskerrosta katsotaan, niin tämä kuvaa sitä, että siinä on liisteriä niin paljon kuin saadaan pysymään esimerkiksi. Ja se ei kulu. Tämä on nyt sitten sitä nykyaikaa. Ja niin kuin me tässä nähdään, niin tämä on jokainen, joka vetää näin, niin tämä karva nousee pystyyn. Eli se on suomustettu näin. Eikä se luistaa. Ja heti kun se suks meinaa mennä taaksepäin, niin se nostaa tämän karvan niin kuin pystyyn. Kyllä. Ja jäykkyydeltään tämä haetaan hyvin lähelle liisterisukseen. Aivan. Eli liisterisuksi on aina aavistuksen korkeampi. Se ei välttämättä tarvitse olla paljon jäykempi, mutta tämä kaaren korkeus on kyllä. Se, että me saadaan myöskin tämä irti sitten, ettei kyllä. Se jarraa se. Koska suksi. Siinä on paksumpi kerros. Siinä on. Se on just. Pito. Ja sen takia tämä on niin kuin tarkka valita. Tämä on kaikkein tärkein suksi valita tämä karvapohjasuksi, koska tätä ei pysty muuttaa miksi. Aivan. Tätä ei voiteella pysty yhtään parantamaan. Kyllä. Niin, mutta tämä on suosittu kuntoilijalle myydään eniten tällä hetkellä tätä sukseen. Kyllä. Koska tämä on sellainen, jota tämä pitää myöskin kuivassa lumessa. Aivan. Meillä on paljon muita pitopohjasuksia, mutta ne ei toimi kuivassa yhtään. Aivan. Ne vaatii niin kuin kosteuden. Ja tämä on eniten tällä hetkellä niin kuin myyryin suksi. Kyllä. Ja tähän on olemassa myöskin
käsittelyaine, jäänestoaine, että kun me hiirretään hankalilla keleillä, nollakelillä, joka on takertaa helposti lunta tähän, niin se tarttuu myöskin tähän ihan yhtä hyvin. Ihan aina. Niin kuin voi vetää jäähän. Mutta siihen on sellainen aine, joka imetetään tähän karvaan kiinni ja sitten siihen ei tartu mitään. Samalla se antaa myöskin luistoa. Aivan. Luistoa tälle karvallekin, koska tämäkin pitäisi olla liukas sitten kumminkin. Kyllä. Kuulostaa ihan meikäläisen suksilta, kun pääsisi tämä on helpommalta. Tämä on eniten myyty suksi ylivoimasti ja näitä on lukematon määrä eri hintaluokassaan olevia. Ja tämä materiaali on ihan samaa. Kyllä. Ja joka merkiltä löytyy. Näitä kaikkia juttuja löytyy joka merkiltä. Kyllä. Että ei se ole siitä niin kuin kiinni. Ja kun ensimmäisiä kertoja tuli nämä pitopohjasukset, niin aina tuli vähän semmoinen mielikuva itselle, kun kuuntelin, että pito on se, mikä siellä niin kuin nousee, että se on kompromissi sitten luistosta. Kyllä, mutta tämä on sen takia, tästä ei ole vielä tullut niin kuin kilpasuksia, sanotaanko näin, koska kyllä tämä on niin kuin kumminkin sellainen, joka ei ole niin liukas kuin esimerkiksi voide. Juuri näin. Sen takia ei käytetä ehkä vielä kilpatasolla, mutta esimerkiksi ihan tavallisen tallaajan hyvinkin käyttökelpoinen. Tämä on kilpailijallakin harjoitussuksi. Aivan. Jos tulee ongelmakelit, niin ne pystyy tällä harjoittelemaan kyllä. Mutta niillä on toisenlainen versio, millä ne hiihtää kilpaa esimerkiksi Tuudeskiilla tänä vuonna. Jokainen mieshiihtäjä ja naishiihtäjä hiihti pitopohjalla, joka on erittäin harvinaista, että sellaiset olosuhteet tulee, että voiteella ei pysty hiihtämään, ei mitenkään. Aivan. Mutta kukaan ei hiihtänyt tällä suksella, vaan niillä on ihan se vanhanmallinen, joka on selvästi liukkaampi suksi. Ja sitä mä voin näyttää, mikä siinä on erona. Mulla on itsellä täällä yksi pari niitä. Tässä on vaan materiaali. Jos me verrataan, se on paljon ohuempi. Se on paljon ohuempi. Ja jos me ajatellaan, että tätä ei pysty karhentamaan eikä muuttamaan tätä pitoa tässä karvapohjasuksessa miksikään. Mutta tämä on sellainen suksi, minkä sä pystyt muuttamaan. Aivan. Eli tämä vedetään, karhennetaan santopaperilla sellaiseksi, että se rupeaa pitämään kunnolla. Eli tähän tehdään pieni nukka. Joo. Se on näkymätön, niin kuin tässäkin sanotaan, niin sitä ei ole juuri ollenkaan. Mutta kun mä vedän tähän santapaperilla muutaman kerran, niin tähän tulee aivan selvä. Tuossa sitä vähän näkee, kun se on ihan sileä. Ja tämä on justiin sellainen nollakeleille, niin se ei paljon tarvi. Mutta se, mikä tässä on sitten erikoista, on se, että tämä ei saa missään tapauksessa olla liian jäykkä. Aivan. Tätä ei liian muuten saa pitämään, koska toi pieni näkymätön mikroskooppinen nukka siinä nimenomaan uuden lumen, siinähän tätä käytetään, niin siinä tarvitaan todella hyvä puristus, että se jaksaa pitää. Aivan. Jos se on vähänkin jäykkä, niin sille ei tee yhtään mitään. Kyllä. Että tää on silloin, kun voide ei toimi, niin tämä on se seuraava vaihtoehto. Kyllä. Mutta kuntoilijalle tuo on niin kuin hyvä vaihtoehto, se pitää joka kelillä. Tämä ei pidä kuivalla lumella yhtään. Tämä on ihan turha lähteä hiihtämään sellaista. Ei tämä toimi siinä. Juuri näin. Mites vielä tämmöinen yksi vaihtoehto pidolle? Voidaan puhua näistä voiteluista nyt seuraavaksi. Niin mites sitten se pitovoide? Niitähän löytyy teippimallisia myös. Se ajaa vähän tätä samaa pitokarvasysteemiä tai tuota. Kyllä. Se enemmänkin ehkä tuota vielä Niinpä. Kuin tätä. Että sekin toimii tietyllä keleillä ja varsinkin sen, kun sen on uusi se teippi siinä, niin silloin siinä on tehoja niin kuin olemassa. Mutta siinä on ongelmana myöskin sitten sitä, että siihen ei oikein taho saada sitten sitä jäänestoa. Aivan. Se ei taho siinä onnistua. Että esimerkiksi tuossa serosuksessa, niin se on huokosta materiaalia, se ei ole ollenkaan suksen pohjamuovia, mikä tuossa on. Ja sinne uppoo se jäänestoaine erittäin hyvin.
Kyllä. Ei varmasti takerra yhtään, muutenhan sitä ei käytettäisi sitä sukseen. Aivan. Ja siihen on vasituinen aine olemassa myöskin, että se on hyvin samaa ainetta, mitä näihinkin laitetaan jäännöstoon. Se pitohan katoaa, jos tähän tulee jääkalvo. Kyllä. Ja se tulee nimenomaan kosteudesta siinä tietyssä vaiheessa, kun lumessa on kosteutta ja tulee tällaista hankausta siihen, niin se kehittää. Se tarttuu se kosteus tähän karvaan ja se rupeaa kehittämään siihen jääkalvoon ja se ei pidä sen jälkeen. Kyllä. Eli tuokin niin kuin tavallaan kumoaa ehkä sen myytin, että ei tarvitsisi huoltaa tuota karvapohjasuksia. Ei, että niihinkin tarvii kuitenkin ainut, omat että pitää sen kikkansa puhtaana. Joo. Kevätkeleillä ja roskasilla ladullahan tämä on ihan ylivoimainen. Kyllä. Tähän ei tartu silloin. Tällä pystyy hiihtämään, mutta jollakin liisterillä tai pehmeällä purkilla se kerää kaikki, mitä tuolla ladulla on mukahansa. Kyllä. Että sellainen suksi tämä kyllä on, että tämä on. Ja näitä on eri versioita olemassa. Eniten tätä tosiaan myydään tällä hetkellä. Kyllä. Nyt me ollaan aika paljon puhuttu suksista. Voisi vielä nopeasti käydä nuo sauvat läpi. Yksin niillä suksilla ei kuitenkaan hiihdellä, että sauvat pituuden suhteen hyvinkin varmaan kriittisiä, että löytyy oikea mittaa meille. Sauvathan on nykyään köykäisiä. Tuossa on yksi sellainen. Luistelussa sauvan mitta on liikkuva. Vähän riippuu siitä tekniikasta, riippuu maastosta. Siinä on tollainen, sanotaanko muutamien senttien heitto. Kuka tykkää hiihtää pidemmällä, kuka lyhyemmällä. Mutta perinteisessähän on sellainen tilanne, että suksen sauva, sillä on raja olemassa, miten pitkä se saa olla. 0,83-84 per hiihtäjän pituus. Ja se mitataan tähän remmin yläosaan. Se ei mitata tänne esimerkiksi, vaan se mitataan nykyään tuohon. Aivan. Ja se on niin kuin se, mikä se voi tulla yllätysmittaus ja se on sääntörike. Juuri näin. Mutta luistelussa se saa olla se, mitä kukin tykkää hiihtää. Aivan. Se on ton verran pidempi. Suurin mulla esimerkiksi. Se on tuollainen 7 senttiä pitempi luistelussa. Kyllä. Ei se sen enempää ole. Eli melkein vois jopa sanoa, että yksilläkin sauvoilla voisi molempia. No melkein pystyy hiihtämään, mutta kyllä se luistelussa kumminkin tuntuu heti. Totta. Että se tuntuma on, että mä tarvisin vähän pidempää. Juuri näin, kyllä. No niin, nyt täytyy myöntää, että tullut ainakin koulujen välisissä hiihtokilpailusta perinteisellä, niin tullut vähän liian pitkiä sauvoja ehkä siis käytetty. Perinteisessä ei kannata olla liian pitkä. Se heti huomaa, että jos se on liian pitkä, sä nostat käsiä. Ja nykyään niin kun se kilpahiihdossa varsinkin katsotaan, että mikä on keli. Ja sitten se, että miten syväksi se latu ajetaan. Kyllä. Se nostaa helposti monta senttiä. Totta. Ja sen takia on eri mittaisia pertsasauvoja, että nyt on niin paljon korkea ja sompa ei uppoa yhtään tai jotain muuta. Kyllä. Joskus on, että ajetaan vain matala ura, niin siihen heti otetaan pidempi sauva sitten. Kyllä, mutta voisi sanoa tuon, ehkä mitä mainitsit, tuon laskukaavan, niin sen olevan se. Kyllä, se on parasta. Se on sillä, kun ottaa, niin sulla on oikean mittainen pertsasauva. 0,8. 0,83. Kyllä. 84 joku, kuinka nyt sitten onkin. Mun mielestä se on, mä en tarkkaan muista nyt sitä, kumpi se nyt on se kyllä lukema. Mutta sillä kun kertoo, niin se on niin kuin kyllä se oma tärkeä mitta. Ja nykyään ehkä sitten näistä sauvoistakin löytynyt kehitystä siihen aikaisempaan, että muistan aikana, joo, niin ne omat vielä ensimmäiset sauvani, niin eihän niissä ollut tällaisia hienouksia. Tässä on se vapaus myös päästä vähän vähemmällä puristamisella, se kun se sauva pysyy siellä kädessä. No, sauva ei putoa kädestä. Kyllä. Että niin se on ja tämä on hyvin yksinkertainen lopuksi tämä systeemi. Tämä on. Kyllä. Tätä on montaa eri vaihtoehtoa kokeiltu, mutta tällaiseen on kuitenkin päädytty. Kyllä. Ja sauvat on tosiaan keveitä, että ne on niin kuin, nämähän on pelkkiä hiilikuitusauvoja. Ja tämä ei paina juuri mitään. Sompia, siinäkin on sellainen sompa, että sä saat sen ruuvaamalla vaihdettua. Aivan. Sitten se ei ole liimattu ollenkaan.
Kyllä. No siihen saa 3 eri kokua. Vähän sen mukaan, mikä se olosuhti ja keli on. Joo, ja tuokin... Tuo on pienin sompa. Kyllä, kyllä. Joo, ja täälläkin on sitten kehitystä varmasti siitä. Siinä tapahtuu myös keliolosuhteista tai hiihto-olosuhteista, että eihän se sauva enää painu siinä. Se ei painu, jos on kovat alustat, niin se ei tarvitse tuollaisen pienen somman vain, koska se ei mene. Kyllä. Jotta sitten jos tuntuu, että nyt menee liian syvälle ja tuo niin kuin sauvan mitta muuttuu, niin sillä sommalla saadaan sitä. Kyllä. Että sauva monta kertaa voi mennä poikki. Kun se uppoo ja menee läpi ja se taittuu, koska hiilikuitusauvoja, niin kuin on nähty, niitä katkeilee vähän väliä. Juuri näin. Ja se ei kestä kolhuja yhtään tuo. Kyllä. Että siihen ei saisi tulla mitään iskuja. Juuri näin. Siihen ei tarvitse kuin suksen kantti, niin se on silloin vioittunut se sauva ja se saattaa ensimmäisellä työnnöllä, niin kuin joskus on nähty, johonkin lähdössä, niin ensimmäisellä työnnöllä katkee sauva heti. Juuri. Ja siinä on joku vika silloin siinä olla. Kyllä, mutta kun on ehjä sauva, niin se kyllä tuota kestää paine. Kauan, nämäkin on todella kauan mulla ollut tämä. Nyt on tällainen uusi malli vielä sen takia, että tämä on kolmikulmainen. Kyllä. Tämä ei ole pyöreä. Eli se on entistä jäykempi. Hiilikuidulla pystytään tekemään niin jäykäksi tämä sauva, että... Kyllä. Joo, ei nuo anna periksi milliäkään. Nyt me ollaan hyvinkin näitä välineitä käyty läpi ja tulee semmoinen kokonaiskuva, että mitä siellä sitten perinteisen vaihtoehtoja on ja luistelusuksien vaihtoehtoja. Niin nyt varmaan me mennään tämmöiset niinku ihan perusvinkit aloittain perinteisen suksista, että kuinka ne voitelut, huoltotoimenpiteet kannattaa siellä tehdä. No mä voisin ottaa tuosta tuon voiteen poistaminen, koska se näkyy joskus ainakin, kun on katsonut, niin se on niin kuin sellainen, että miten se voide otetaan sieltä pois. Ja mulla on tässä nyt ihan pakkaskelin voide. Ja suksi on lämpimässä tällaisessa tilassa esimerkiksi. Jos ei se ole, niin se voi puhaltimella vähän lämmittää. Ja tällaista siklistä, voiteenpoistosiklista, niin tehdään tällainen terävä. Täällä on tosi helppo lykätä. Ja sitten ei tarvitse lämmittää erityisemmin, vaan lähtee. Esimerkiksi jos on täällä sisällä ja purkkivoiteesta kysymys, niin se lähtee erittäin helposti näin pois. Ja jos haluaa vaihtaa voiteen, niin ei sun välttämättä tarvitse ottaa sitä muuta kuin tällä lailla pois. Vähän korkilla tasaat ja laitat uuden voiteen siihen. Kyllä. Mutta jos sä joudut kokonaan sen putsaamaan, niin pitovoiteiden poistohan on oma aine. Tämä on liuotin. Tuo ei ole liuotin. Tämä on tarkoitettu luistopuolille pelkästään. Mutta tämä on sellainen, joka... Ja mä käytän siihen karhun kieltä. Kyllä. Karhun kieltä, jolla mä hankaan tämän irti täältä kaikki. Siihen ei tarvitse paljon jäädä enää. Se irrottaa ja sen jälkeen otetaan, koska tähän on hiilipohja, niin sieltä lähtee pieni kerros samalla kun se liuottaa, niin lähtee tuota mustaa. Kyllä. Ja se pohja on varmasti puhdas. No se kävi ja se haihtuu nopeasti. Se haihtuu nopeasti. Sun ei kauaa tarvitse olla. Niin kun nähdään, se muuttuu luistopinnoon, jos vertaa, niin se rupeaa vetää harmaaksi. Eli se puhdistaa sieltä kaiken pois. Aivan. Ja jos on hiihdetty keväällä likaisin, niin tällä putsataan sitten nämä luistopinnat. Kyllä, eli eri puhdistusaine. Se on eri aine kokonaan. Näin. Tätä ei kannata siihen laittaa, koska tämä on liuotin oikein. Juuri näin. Silloin se irrottaa vain, koska luistovoiteen poisotto, niin se lähtee huomattavasti helpommin. Ja sen takia siihen on oma tehty. Ja se pitää myöskin olla sellainen, että se pystyt aika nopeasti sen sitten
voiteleen uudesta. Kyllä. Mutta nyt kun on puhdas toi pohja, niin mä käytän tällaista harjaa. Kun ei tarvitse putsata tolla, niin tällä vedetään. Niin kuin nähdään, mä oon tämän kompressorilla putsannut. Sieltä kyllä lähtee tuollaista pientä pölyä, ja se on suksivoidetta, kyllä, joka on kiinnittynyt tähän, mutta tässähän on niin kuin messinkiä. Se aukaisee tämän pohjan kuvion. Nämähän ei ole peilipintoja, vaan siellä on pieni naarmutus tuolla suksessa. Tällä vedetään puhtaaksi. Siinä riittää pyykkiminen. Niin, tämä sen takia, että nyt siihen se uusi voide ottaa kiinni paremmin. Se vähän niin kuin aukaisee tuota naarmutusta, joka on erittäin tärkeä. Ei lasipinnalla mikään parafiini pysy yhtään, että se saa sitä kiinnitettyä siihen. Sen takia tämä hionta on suksissa tehty, aivan, että se tarttuu aukaisee sen. Tuota, kyllä. Koska tämä, kun on hiiltä mukana, niin siinä on myöskin pehmeyttä ja se niin kuin imee tätä voidetta. Kyllä. Ja sen jälkeen tuota, niin laitetaan siihen luistovoide. Siinäkin on kaksi tapaa laittaa sitä. Mä laitan näin sen. Ja mulla kun on tässä ne voitelumerkit, niin mä vedän sen tosta. Ja tällaista lämmintä rautaa, se pitää olla koko ajan liikkeessä. Nyt me imetetään se sinne. Noin. Toinen tapa, joka myöskin voi, on se, että tätä palaa vedetään tuohon noin. Joku tekee sen tällä lailla. Siinä voi vähän voidetta säästää. Ja samalla lailla rauta koko ajan liikkeessä. Ja rauras kaikissa voiteessa on oma sulatuslämpötila merkitty. Ja rauta asetetaan siihen justiin. Niin sen takia se on laitettu, että tämä kuvio, mikä on tuolla suksessa, me ei hitsata eikä sulateta sitä, vaan me sulatetaan voide siihen. Niin se säilyy se kuvio siellä. Kyllä. Se on niinku se tärkein juttu justiin, että se kun menee peilimäiseksi, sä joudut meneen sen hiomaan sen suksen sitten. Mitenkäs jossakin vaiheessa. Käykö se ihan normaali silitysrauta, jos sattuu, että ei ole? Ei kannata, koska tuossa on paremmat termostaatit. Se pitää sen, säädellä. Vasituu sen lämpötilan siinä. Kyllä, eli ihan oikea voitelurauta. Ja sininen ja vihreä, niin välittömästi otetaan pois. Tällainen puikko, jolla aukaistaan nämä olakset. Reunat ja keskikohta. Tällä otetaan tämä pois. Ja ihan tällainen vahva sikli sen takia, että tämä pohja pysyy suorana. Kyllä. Se on tärkeää, että me ei tee siitä kuperaa. Se tulee tosi herkästi, kun suksi on vähän lämmin. Ja se pitää olla vain niin, että sä lykkää tästä sitä suoraa pois. Ja minkä takia vihreä ja sininen pois, koska nämä kovettuu, niin kuin huomaat, niin tämä on heti niin kuin muuttunut tämä. Siitä vedetään tämä enin voiteesta pois. Nuo lauhankelin voiteet, ne on pehmeitä, ne voi jättää vaikka pidemmäksikin aikaa. Mitenkäs tämän voiteen kelialue? No se on sanotaanko -5 sinne 15.
eniten käytetty voire. Kyllä. Vihreitä, mäkään oikeastaan vihreitä, niin se on ihan, en oikeastaan suosittele, koska se on vielä paljon hankalampi laittaa. Joo. Ensinnäkin se vaatii lämpöä vielä, se on kovempi. Ja tuota niin, tavallinen kuntoilijalle se jopa teettää töitä saada se sieltä niin kuin pois, koska se jämähtää tosi nopeasti. Tämän jälkeen, kun mä oon vetänyt tämän suksen tähän tilaan, niin mä laitan tämän jäähtyyn. Eli tuohon niin kuin hetkeksi. Hetkeksi tuota niin, ja tuossa mulla on luistelusuksi nyt samalla lailla tehty. Tässä on nyt se voide niin kuin samalla tavalla jäähtyneenä. Ja se voidehan tässäkin, onko edes tarpeellista voidella tätä keskiosaa? Ei, no tämä on luistelusuksi. Niin, nimenomaan. Joo. Mut se, että kun ei tämä... koskaan perinteisen luistovuodetta kesken. Ei toki. Se on ei missään tapauksessa koskaan. Sillä on mitään merkitystä siinä. Kyllä. Vaan se niin kuin tukkii tuota... Se tuota niin, aluetta, mihin on pantu vain pitoja, että se pitovoidekin pitää saada pysymään siinä. Kyllä, eli tarkkaan se eriteltynä se pitoalue, että siihen ei kosketa. Tässä on nyt jäähtynyt vastaava suksi. Niin tällainen harja, jossa on messinki. Sä näet tästä, kun mä verän sitä. Niin se lähtee täältä. Se lähtee pölynä pois. Ja kun se on jäähtynyt ja tuo voire on kohtuullisen kovaa jo, tuo sininen, niin sitä ei tahdo tuolla nailonharjalla saada. Eli tämä on kovempi harja? Tämä on selvästi kovempi, koska se on vähän niin kuin metallia. Ja tällä sä saat sen kuvion sieltä näkyviin. Sen jälkeen sitten tällä nailonharja. Sen näkee tästä, niin siellä on se... Mulla on tähän pyöräharja sitten, kun mulla on paljon suksia, niin... Tällä tehdään se kova pohja sinne, jota sä voit sitten tuolla nesteellä... Monen kertahan tuota niin, ei tarvitse tehdä tätä joka kerta. Silloin kun tämä pohja menee harmaaksi, niin vain silloin. Kuinka paljon pitäisi tästä tilanteesta hiihtokilometrejä tulla, että se alkaisi kulua pois? No tuossa oli mulla suksi, jolla mä oon hiihtänyt 150. Joo. Kilsaa ja se oli, mikähän se näistä nyt, se oli näistä suksista, ei tuo kun pertsasuksista. Tässä on sellainen suksi, ei tuokaan, se on luistellut. Mikähän mulla mutta oli perin... ihan siellä jopa voi sanoa, satoja suksi. Kilometrejä voi hiihtää. Joo, mä olin sillä hiihtänyt. Jos on näistä toi. Tossa mä oon putsannut sen. Tolla mä oon hiihtänyt 150 kilsaa. Kyllä. Eikä se ole vielä niin kuin harmaa. Mä en ole siihen tehnyt muuta kuin sen, että mä harjasin sen ja laitoin uudesta nesteen siihen vaan. Kyllä. Ei mitään muuta. Ja sitten se kyllä, jos lumi on karkeeta, niin kyllä se sitä silloin joutuu useammin niin kuin tekemään. Kyllä. Mutta tuolla sä pystyt sitä paljon parantamaan tuolla. Ja nyt nesteestä puhuttiin, niin varmaan tarkoitat sitten näitä... Niitä, joko nestemäisiä näitä, justiin näitä on sitten eri merkkisiä ja siinäkin on iso käyttöalue. Esimerkiksi tuossa on sellainen universaali. Kyllä. Siinä on sieni. Ja tämä tarvii vaan tuputtaa siihen ja levittää samalla. Joo, mä näytän, voin tähän näyttää, mutta niin kuin sä tästä nyt näet, niin siellä on niin kuin toi naarmutus näkyvissä. Kyllä. Siellä on suora pieni viivotus, suksen suuntaan viivotus olemassa. Ja sen kun siihen vetää tämän nesteen, sitä voi tällä lailla laittaa siihen. Tämä on erittäin riittosa.
Tätä ei tarvitse vetää kuin tällaisen kalvon ja antaa olla. Mä olen jopa tehnyt niin, että mä laitan illalla tämän valmiiksi ja sitten aamulla harjaan. Tätä ei tätä siklata tarvitse. Se kuivuu ja imeytyy nyt tuohon voiteihin. Kyllä. Ja sillä sä saat, tässä on erittäin paljon justiin niitä luistohon tarkoitettuja aineita mukana. Tämä ei ole fluoria. Aivan. Vaan tämä on niitä uusia. Ja niin kuin me tuosta nähdään, se rupeaa heti menee sinne sisälle, tuohon voiteihin. Ja se pitää antaa kuivua siihen sitten. Eli tuossa mulla on sellainen suksi, jonka mä oon sen laittanut, se vetää tällaiseksi vaaleiksi, kun kyllä, se on kuivunut. Ja kun mä tämän harjaan, niin tähän tulee erittäin kova. Ja tähän ei tarvitse sitten mitään kovia harjoja, vaan siihen riittää pelkkä nailonharja. Ja tämän kun vetää, se huomaa jo tässä, että on erittäin kova pinta. Mikä se kuivumisaika tuossa on riittävä? No sanotaan, että mä en muista paljonko ne tuossa on, kun ne on tässä jo näin sanottukin se. Mutta mä sanoisin, että kyllä siihen vähintään saa olla sellainen puoli tuntia. Joo. Puoli tuntia. Tämä on mulla nyt ollut yön ylitte, tämä suksi. Se on ainakin kunnolla. Ja taas luistaa. Taas. Siihen tulee tollanen pinta ja tämä on se, joka sitten, se on, voidaan sanoa, että se on jo niin kuin liukkaan näköinen. Kyllä. Et se jo niin viittaa siihen, että se suksi luistaa. Ja sillä saan kovetettua vielä niin kuin se on kova vaha alla ja tuo siihen imetetään, niin siihen tulee siihen, se lisäluisto tehdään tänä päivänä näin. Se on vähän sama juttu, kun me laitetaan joku fluoripulveri siihen, mutta se laitetaan eri lailla. Sitä fluoriakin on nesteenä ihan samalla lailla olemassa, mutta kyllä, se on sitä fluorillista. Juuri. Jota käytetään sitten varsinkin noissa printtikisoissa vedetään, joka väli se heritään, ei siellä heritä voitelemaan. Aivan. Nämä on niitä, joilla pystytään tekemään nopeasti. Kyllä. Uusi pinta siihen muuta yhdessä minuutissa. Kyllä, mutta varmaan sekään ei yksin sitten riitä. Ei, se on täytyy se pohjustus olla se, hoidettu kunnolla. Siellä kannattaa se pohjustus olla kunnossa, se on niinku se tärkeä juttu. Mutta kuulostaa ne niinku riittävyydet tällä hyvällä pohjavoitelulla, hyvällä luistolla, että sillä menee satoja kilometrejä. Sillä mennään. Voidaan mennä varmaan koko kausi. No sillä voidaan olla niin, että aina kun sä tuut hiihtämästä, sä harjaat suksen, ja vedät tuon siihen kuivumahan uudesta, kun sä lähdet huomenna. Annat olla sen, niin kyllä, sulle ei kauaa mene aikaa voiteluun, kun sä pystyt heti lähteä seuraavana päivänä hiihtämään. Kyllä. Se ja helpottaa sitä isoa prosessia, koska tässä pitää olla jäähtymiset, kyllä, siklaukset, harjaukset. Se vie paljon enemmän aikaa. Kyllä. Mutta varmasti se on tarpeen nyt tehdä niinku aina kauden alussa se huolellisempi työ ja sitten mennään ehkä pienemmällä vaivalla. Ja kyllä, jos joku hiihtää 100 kilometriä esimerkiksi, niin, niin ei sun kannata sinne tehdä mitään muuta. Kyllä. Muuta kuin harjata se ja laittaa tuosta nesteettä siihen pintaan. Kyllä. Ja nimenomaan se, että siellä on vähän kovempi toi vaha alla, niin se kestää paremmin. Jos sä paat lauhan vahan, niin se ei ole ihan niin kuin, aivan, mutta lauhoilla keleillä sitten taas, niin se kuluminen, lumihan on pehvempää, kun siinä on vettä mukana. Se ei kuluta niin hyvin. Sen takia, jos haluaa viimeisen päällä sen lauhallakin keleen, niin sä vaihdat tuohon toisen parafiinin sinne pohjaan ja vedät sitten tuosta pintaan. Kyllä. Juuri näin, mutta lopulta, vaikka välineitä voi tässäkin tarvita paljon, niin aika perus aika pienellä, sulla on pari harjaa, silitysrauta, vähän parafiinia, nesteitä, puhdistusaineet, ne on siinä, kyllä, niillä sä pärjäät. Ja sitten skinisukseen sulla pitää olla se jäänestoaine.
Se on sellainen käsittely, vasituinen käsittelyaine, jota laitetaan tuossa. Esimerkiksi sekin on sienellä oleva aine, jonka sitten sä paat tuohon paperiin, sitä imetät ja sillä laitat siihen sukseen. Tätä on myöskin preina ja tätä on olemassa jos minkälaisessa muodossa. Että tämä on vain ihan nestemäisen. Ja sitten yksi tulee mieleen myös, että jos sattuu, että omia välineitä kaikkia ei ole, mutta jos on hyvä pohja siinä suksella tehty, niin sitten toisaalta pelkkän tämän ja tämän kanssa voisi pärjätä sitten sillä omalla huoltossa. Toi harja tarvitaan aina suksen voit. Se on niin kuin selvä. Ja se pitää olla tarpeeksi kova sitten, että niin sä saat myöskin tuon harjattua tuon. Juuri näin. Sen takia mä oon se jouduttaa, kun on tällainen ihan jossa on alumiini. Mukana metallia vähän tuossa, pehmeitä metallia. Joo. Näillä siitä saadaan luistot kuntoon. Meillä oikeastaan sitten on hyvä perinteisen suksen voittelu. Juuri näin. Vielä se pito saadaan aikaan, jos ei näitä meidän karvapohjia, pitopohjia siellä vielä löydy. Että perinteinen suksi, niin se, jonka minä aikoinaan sitten, sanotaanko kehitin, niin on yksinkertainen juttu tämä teippi. Nyt puhutaan sitten Suomen parhaasta, ehkä maailman parhaasta pitovoitelusta tällä hetkellä. Teippi tuohon. Tämä on erittäin mahtava kivi, yksinkertainen keksintö. Ihan maalarin teippi. Niin, maalarin teippi tuohon. Ja sä laitat sen tuohon, minkä sä paat sen voit. Kun sä oot luistopinnat tehnyt täysin valmiiksi. Eli just tarkalleen sille pitoalueelle. Sitten on valmiita korkkiakin olemassa. Tää on 120 santapaperi. Tää tehdään joka kerta, kun sä aloitat niin uuden voitelun, pitovoitelun. Niin tällä sä karhennat tämän. Jotta se voide tarttuu. Että se pysyy se voide täällä. Mä teen tämän joka ainut kerta. Eikä se tarvitse tämän kummeen olla. Sä karhennat sen. Siihen tarttuu taas kerran mustaa. Ja aina kun käytetään purkkivoiteita, aina käytetään pohjavoidetta. Just sen takia, että se voide pysyy siihen, mikä se on asetettu. Kyllä. Tämä on sitkeetä. Tämä laitetaan lämmittämällä. Jos on karkeakkelit, niin se lämmitetään kunnolla. Laitetaan ehkä vähän enemmän sitä. Ja sitten se, että ne luistovoiteet, koska se on tämä, mistä nämä pitovoiteet voi siirtyä tänne luistopinnalle. Ja se on merkki siitä, että sulle ei tarpeeksi hyvin pysy se voidet sillä kohtaa. Aivan. Koska ladulla on pieniä epätasaisuuksia, ei se täältä lähde oikeastaan mihinkään, vaan etupäin. Täällä sulla on eniten painetta. Kyllä. Hiihtäjä seisoo tässä näin, niin se on täällä. Eli erityisesti tätä tarvitaan tälle alueelle. Joo, eli sitten laitetaan tämä pohjavoide. Se on niin kuin vakio juttu, että hiihtäjällekin, kun tehdään suksia kilpahiihtäjällä, niin sen voi tehdä esimerkiksi tuolla raudalla tai sen voi tehdä tällä puhaltimella. Jos on erittäin karkki alumi, niin silloin tuossa käytetään pohjaliisteriä. Se on sitten sellainen, mutta silloin kun me käytetään purkkivoiteita, tätä lämmitetään. Tämä voi vetää tuolla silitysraudalla. Eli se sulaa jo tuolla. Se sulaa pikkusen siihen. Ja sitten korkilla. Uretaanikorkkihan on tärkeä olemassa. Eli nyt se tasoittuu vielä. Se tasoitetaan tämäkin ihan tähän näin. Se tavallaan niin kuin poistuu siitä melkein näkyvistä. Ja se voisi hetki antaa jäähtyä, kun se lämmitetään. Korkeintaan siihen voisi tehdä niin, että vetää yhden kerroksen sitä pitoa.
hyvin paljon tänä päivänä käytetään. Näitähän on niin paljon eri kovuusasteisia, koska pitovoiteessa se, miten pehmiä se on, sillä se pito otetaan siihen. Kyllä. Mitä kylmempi keli, sitä kovempi on voide. Kyllä. Ja kun mennään lähemmälle nollaa, niin kuin nytkin on ollut tässä, oli muutamia päiviä, että mentiin, niin silloin tämä on pehmeämpi purkki vaan. Kyllä. Monta kertaa on niin, että yhdellä purkilla, maksimissaan jollakin kahdella pitovoiropurkilla otetaan se pito. Kyllä. Ja se on se, mitä me viimeiseksi tähän vedetään. Se on se, joka ensimmäisenä ottaa lumehen ja sillä se ote otetaan siihen. Kyllä. Eli tuo ei yksin pohja voiden, niin se ei sitä pitoa tuo. Ei, sillä ei ole niinku pirokaan mitään merkitystä, kun me laitetaan tähän päälle kerran näitä. Se on se viimeiset voiteet, millä se, mikä menee lumehen, niin sillä se pito tulee. Ja hyvin pitkältä monessa jutussa haetaan niin, että päästä siihen, että saadaan tämä pito jopa yhdellä voiteella. Maksimi on se 2, että riippuen lumen laadusta, että jos meillä on niin kuin karkeata lunta, niin me laitetaan sinne jo sitkeämpää voidetta tuohon pohjavoiteihin vielä lisäksi. Ja sitten vasta tehdään ne pinnat. Kyllä. Ja useampia kerroksia. Sanotaan, että kun mulla on tässä niitä voitemerkkiä olemassa, niin pari 3 kerrosta vedetään tälle koko matkalle. Ja ei kovin hirviä vahvoja kerroksia, että me pystytään se joka kerta helposti tasoittaa. Ja nämä vaiheet voi tehdä varsin niin kuin lähellä toisiaan peräkkäin. Kyllä, niin kuin suksi tehdään hyvin pitkältä. Pohjavoirikin on sellainen, että jos se laitetaan ja se jäähtyy, niin sitä voidaan pikkusen puhaltimella lämmittää. Se seuraava voide ottaa paremmin kiinni, kun se on vähän lämmin siinä. Ja kyllä, sitten se pysyy myöskin siinä. Ja jos me lisätään voidetta, niin ei välttämättä tarvitse koko matkalle panna. Vaan nämä merkitkin on sen takia, että otetaan tuolta pois, laitetaan siihen, niin nämä raja-alueet ei tule liian vahvaksi. Kyllä. Eli silloin sitä pitoa, kun sitä tarvii, niin sitä niin riittää sitä keskialueesta. Sitä, joo, se voi olla niin, että sitä lopuksi pannaan noin vähän vaan siihen. Tuolla vain lisätään kerroksia lisää. Kyllä. Niin se ei vaikuta tähän suksen luistoon näillä raja-alueilla, koska nämä on sitä luistoa varten ja hirmu tärkeää, että mulla on tuossa tuollainen puristinkin, jolla mä tarkoitan, haen nämä, että nämä äärimmäiset merkit, mikä mullakin täällä on, ne on 0,3 milliä korkia tämä voidekaari siltä kohdalta, aivan, että se voi hangata lumeen, mutta siellä ei ole painetta. Juuri näin. Ja tässä keskellä voi olla 1,2 ja siihen sä uskalla panna useampia kerroksia. Kyllä. Tämä menee huipputasolla tämä voitelu niin kuin tällä tavalla. Että sitä lisätään. Monta kertaa pitää sanoa, että älä laita koko matkalle. Juuri näin. Laita vain jäykkähän paikkaan. Nyt puhutaan jo niin kuin millin tämä millin on kuin sellaista, jota jopa käytetään kilpahiirossa. Kuntoilijalla on tärkeintä vain, että se suksi pitää. Kyllä. Mutta sekin voi näitä kokeilla, koska tämä ei ole mitään vaikeaa. Tätä pystyy tekemään kuka hyvänsä. Ja tähän saa kerroksia lisää ja lisää. Ja nämä, se on niin kuin just sitten siinä se voide oikealla kohdalla. Näitä raja-alueita voi sitten vaikka vielä pikkusen pois ottaa, kyllä, pois. Ja suksi jäähtynä. Ja se on siinä se voitelu. Ei meillä montaa minuuttia tässäkään mennyt. Ei, siinä niin kuin mä sanoin, että pitovoitelun tekeminen, kun suksi on puhdas, siinähän ei kauaa mene. Kyllä. Ja helpolla keleillä, kun sä vedät vähän pohjavoidetta ja jonkun tollaisen yhden purkin, siihen se suksi toimii. Kyllä. Mutta sitten kun mennään liistereihin, niin sehän kaikki ymmärtää, että se on paljon työläämpi ja siellä niin kuin vie enemmän aikaa.
pitää lämmitellä liisterituupi, jäykät joku liisterit, ne ei tuu sieltä tuupista. Ja sitten kun sä saat sen tuohon, sä joudut taas sitä lämmittämään. Mutta siellä on sitten käytetään kuluttavilla ja oikeastaan kaikilla keleillä niin sanottu pohjaliisteri. Aivan. Tää on sitten sitkeä. Eikä tälläkään ole mitään merkitystä suksen pitoon. Sillä on sama merkitys kuin tuolla normaali pohjavoiteella. Kyllä, se pitää. Mutta silloin kun käytetään liisteriä, niin ei liisteri tuohon sitoudu. Siihen sitoutuu vain noin purkkivoiteet. Aivan. Liisterille on oma pohjaliisteri. Ja se kun laitetaan tuohon, niin suksi, sillä voi hiihtää vaikka minkämoisessa jäätikössä ja muuta. Sulla ei kantista, ei mistään lähde sitten se voide pois. Kyllä. Että 50 pitää pystyä niin kuin menee. Kyllä. Ja se on paljon kestävämpi. Se on sitkeämpi ja se kun vähän on lämmin, kun siihen laittaa seuraavan liisterin, niin varmasti pysyy, ei tarvitse epäillä. Kyllä. Että tämä voitelu, ei tämä ole niin kuin vai, tätä pystyy tekemään kuka vain. Tämä on ihan perusjuttua koko ajan. Ei tässä ole mitään mysteeria sillä lailla olemassa. Mutta kyllä, sitten kun ruvetaan hakemaan niin kuin niitä viimeisiä se luistopuolelle, niin sitten tulee nämä huipputasolla nämä kuviojutut. Mullakin on tuossa sellainen iso paketti. Mä voin vaikka näyttää, minkämoinen on tänä päivänä tuo yksin tuo hiottu kuvio, joka tehdään kivihiottu. On tällainen sarja kokonaan, jota ei ole niin kuin missään. Erilaisia kuvioja. No, tässä on vain pieni osa niitä. Aivan. Jolla sitten painetaan lisäkuvio tällaisella rullalla. Silloin kun mennään kosteihin olosuhteisiin, niin haetaan näitä kitkan pienentämistä vielä täällä, ettei siellä tule imua. Aivan. Jos kaksi lasipintaa pannaan vastakkain, niin ei ne mene mihinkään. Valtava imu. Aivan. Ja suksessa on ihan sama tilanne, että entistä enemmän pitää saada niin kuin sinne niin sanotusti rikki se pinta. Kyllä. Ja mulla on tuossa yksi pari, mä näytän. Voit tuosta nähdä. Tuossa on jo ihan erilainen, niin kuin näet. Kyllä. Siis tuo ei mene taas uudessa kuivassa lumessa yhtään mihinkään. Se takertuu siihen. Se siihen tulee liian paljon sitä hienoa lumen kiretilaa, että se kiilaa. Kyllä. Siinä pitää olla paljon pienempi ja melkein niin kuin tollainen, mitä mä tuossa äsken laitoin. Niin. Kyllä. Eli nämä alkaa olla niitä hienouksia. Nämä sitten, on niitä hienouksia, mitä sitten... Enemmän marginaalisista eduista, joo, millä saadaan alamäkeen sitten kaveri jäämään. Ja... Tuossa on taas toinen, kun taas erilainen. Nämä on niitä. Joo. Ja sitten niitä löytyy vielä esimerkiksi tuossa. Tässä on vielä hienompi. Vielä hienompi. Kyllä. Joku voi ajatella ja sanoa, että ei tuolla ole mitään merkitystä, mutta... Tämä alkaa olla sitä semmoista tieteen ja taiteen niin, yhdistelmää. Tämä on vähän sellaista juttua, että jos formulassa tehdään pieni parannus, niin tietyssä nopeudessa se on iso parannus. Kyllä. Ja niin se on tässäkin, että hiihtonopeushan on kasvanut hirveän paljon. Kyllä. Ja jossain luistelussa, ja jos sä meet 60 kilometriä nopeudella ja sulla on kaksi lasipintaa, sä jäät 100 metrin matkalla 3 sekuntia. Kyllä. Että nämä erot on ihan käsittämättömiä siellä, kun tulee ihan täydellinen niin kuin virhe. Kyllä. Ja luistelussa se on niin kuin vielä enemmän. Pitovoirehan on sellainen, että se vähän tasoittaa niitä aina, vaikka sä tekisit mihinä, kun ladulla on pieniä epätasaisuuksia. Kyllä. Ja sen takiahan suksehen näitä eri voiteille tehdään näitä kaaren korkeuksia sen mukaan, mitä pitovoiretta sä käytät. Aivan. Että sä saat laskussa sen kaiken irti. Jos sulla on matala suksi, se jarraa paljon enemmän. Jos sulla on korkeampi, niin se ei oikeastaan tunnu missään. Ja tässä on kysymys siitä, että siihen ei saa tulla siihen latuun yhtään painetta. Aivan. Se voi niinku hangata näin. Se ei jarruta juuri mitään.
Kyllä. Mutta jos siihen tulee painetta, niin sitten se ottaa kiinni rajusti. Kyllä. Mitä pehmeämpi voide, sitä enemmän. Kyllä. Jotta siinä... Nämä on niitä hienouksia, mutta näitä ei kuntoilijan ei kannata näihin, niin kuin niiden hiihto on ihan eri juttu. Kyllä. Jos on ehkä se semmoinen vielä viimeiset marginaaliset kymmennykset sitten joo, ottaa eroja, jos... mutta nämä perusasiat hyvin yksinkertaiset, ne pätee kaikille. Ne tehdään kaikille. Kyllä. Tehdään kaikille. Ne on niin kuin, se on niin kuin faktaa se juttu. Kyllä. Ja nyt nähtiin jo tässä tietysti kokemus on siellä jo vuosikymmenien tausta, mutta että ei tässä nyt montaa minuuttia mene. No ei, se voitelman ei ole niin kuin vaikea, jos sen haluaa tehdä. Ja sitten on vielä näillä tietyillä suksilla sitten niin helpotettu. Ja ennen kaikkea luistelupuolella, niin eihän se ole ollenkaan vaikeaa. Se on tosi nopeaa, kun sä teet sen perusvoitelun ja sitten pystyt jatkaan nuota. Eihän nämä nyt kovin hirveän kauan ole täällä nestemäiset voiteet ollut. Kyllä. Ne on nyt vasta kehitetty tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Joo, näitä muistan tulleen nyt markkinoille vasta. Niitä on tosi paljon ja niitä on vähän erilaisia eri keleille ja niidenkin niin kuin pysyminen. Minkämoisen pinnan se tekee siihen. Siinä on myöskin sellaisia, jotka jää tavallaan ne kuivuu, mutta ei sitä oikeastaan näy mitään, koska siinä on erilaiset aineet, jotka hylkii vettä. Kyllä. Se veteen hylkiminen on ihan eri juttu kuin sitten taas kuivassa lumessa veneminen. Kyllä. Että niin. Eli jos ajatellaan välineitä, niin nämä varmaan niin kuin suksille, luistelusuksille, niin nämä pari valjakko riittää vallan hyvin. Se on tosi hyvä. Tämä on tosi hyvä yhdistelmä. Ja sitten taas pohjavoide ja sitten se millä saadaan purkki, se pito. Systeemi ja liisteri on sitten erikseen, jos haluaa käyttää, tai sitten karvapohjasuksi siihen keliin. Rinnalla. Kyllä. Sillä pystyy hiihtää. Kyllä. Ja ehkä ne liisterikelit kuitenkin harvemmin tämmöisenä no niin kuin talvina, niin ja sitten jos on luistelusuksi olemassa, niin sitten sehän auttaa niillä kelillä paljon. Kyllä. Voi hiihtää luistelua niillä märeillä keleillä. Niinpä, joo, ja se varmasti. Sitten ei tartu myöskään ne roskat siihen luistelusukseen. Että pitosuksi on siitä niin kuin arka, että jos ladulla on roskaa, niin se kyllä ottaa ja kerää helposti. Ja sukseen saattaa tarttua joku ja se tökkii siellä. Kyllä. Kyllä. Mutta niin... Eli ehkä voi sanoa, että perinteisellä pärjää niin kuin niillä pitopohjasuksilla, voi sanoa, että kelistä jos melkein riippuu. Niin pärjää yksistä. Kyllä, mutta sitten mahdollisesti voisi olla hyvä parivaljakkoilla ne pitopohjasukset ja ehkä sitten perinteisemmät. Perinteisellä just nämä vitikelit, pakkaskelit, tällaiset kun nyt on ollut kylmät, niin kyllä voideltusuksi on erittäin hyvä siihen vaihtoehto. Vaikka tuolla karvapohjalla pystyy hiihtämään, mutta kyllä. Se riippuu siitä hiihtäjän omasta vaatimustasosta, mitä se haluaa. Kyllä. Haluaako se paremman suksen? Kyllä. Niin siinä toimii ja se voitelu ei ole ongelma, se on niin yksinkertainen helppo sinne. Kyllä. Ja kun nämä olosuhteet nyt voi sanoa hiihtämiseen löytyy, niin vapaan hiihtämiseenkin tosi laadukkaat, hyvät kannattaa ostaa niin... laadukkaat sukset. Kyllä. Semmä niin kuin on, että jos suksen hinta on 300 tai se on 400, niin siihen 100 niissä hintaluokissa ei enää merkitse. Mä aina olen suositellut, että ota parempi suksi. Kyllä. Niin sulla on monia ominaisuuksia siinä suksessa lähempänä sitä huippukisasukseen jo. Kyllä. Ja niitä virheitä ehkä suksivalinnalla niin ei paljon voitelu pääse paikkaamaan. Että ne on tosi tärkeitä molemmat hoitua kuntoon. Näin se vain niin kuin menee. Että tämä itse asiassa, niin kuin, tämä voitelu, niin tämä on, ei tämä ole... Niin kuin, silloin kun tietää, mitä laitetaan, niin ei se ole huipputasollakaan mitään vaikeaa. Kyllä. Jos selvästi tietää ja siellä on kokeneita kaveria, ei niiden kaikkia tarvitse kokeilla siellä. Aivan. Ne tietää heti, mitä kokeillaan ja mitä suksia tarvitsee ottaa testiin tänään. Kyllä. Et se, niin kun, se systeemi siellä on niin kun hallinnassa. Juuri näin. Ja siellä on aika monta kertaa rajattuna, paljon sulla on aikaa tähän suksen tekemiseen. Kyllä. Ja sulla on usia ja pari pitää olla, niin kuin varsinkin tänä päivänä, niin pitää olla varoksi jo tehtynä. Jos olosuhteet vaihtuu, niin sulla pitää olla mahdollisimman pitkäksi tehty. Jos se menee tuohon suuntaan tai tuohon suuntaan, niin sä tiedät, mitä sä teet. Kyllä. Ja jokaisen pitää se tietää. Ei siellä ole niin kuin...
se on aika moninen juttu. Siellä on testipaketti, jota koko ajan pyöritetään. Mikä toimii tällä hetkellä ja tieto tulee huoltokopille, missä niin kuin mennään. Kyllä, ja ne muuttuvat sääolosuhteet. Kaikki ne on kaikki, niin niitä, kaikki, just se, silloin se on tosi tärkeää, että missä vaiheessa mennään pitopohjaisukseen. Kyllä. Nyt on sellainen tilanne, että nyt pitopohjaisuksi on paras. Kyllä. Nyt ei silloin lopetetaan muu juttu. Kyllä. Ei pystytä niin kuin voiteilla enää. Ja varsinkin Euroopassa, kun hiirretään siellä ylhäällä, niin ne olosuhteet voi olla vaikka kuinka paljon erilaiset. Kyllä. Hiihtoradan varrella jo. Kyllä. Ja nyt ehkä tässä sitten ymmärtää tämän kokonaisuuden, että myös se vaikka kokemus oma mikä on sinulla, niin se, että on paljon hiihtänyt ja kokeillut niitä erilaisia ratkaisuja, antanut toisten hiihtää ja kuullut niitä palautteita. Kyllä. Sieltä, niin se on se, mikä siellä sitten vaakakupissa painaa. Kyllä, jokainen varmaan sitten saa sitä omaa testailua tehdä omien suksien kyllä, kanssa. Kyllä, jokainen varmaan, joka hiihtää, niin kyllä se oppii niin kuin nämä hommat tuntemaan ja tietämään, että joo, nyt mun pitäisi varmaan tehdä tuota ja tuota, että mä saan paremmaksi. Tämä ei ole niin hyvä kuin mulla oli eilen esimerkiksi. Ja, kyllä. Että tämä on niin kuin käytännön juttua kaikki. Sieltä se tulee se kumminkin. Ja niin kuin jossakin maajoukkueenkin huollossa, niin ne on ammattihiihtäjiä kaikki siellä. Aivan. Kaikki on niin kuin sellaisia, että ne hallittee tämän homman, niitä ei tarvitse opetella. Aivan, juuri näin. Että niin. Ja oliko jopa niin, että teidän velipoikani oli kans niin kuin kova hiihtäjä ja sitten itse hänkin niin kuin teki paljon suksin huoltoa. Kyllä, me ollaan pienestä pitäen, sanotaan 16-vuotisesta saakka, me ollaan niin kuin itse laitettu suksia, me ollaan oltu kiinnostunut siitä. Kyllä. Ja on joskus onnistuttu silloin tosi hyvin, niin sehän motivoi sitä entistä enemmän. Että ei me tarvittu siihen aikaan niin nuorenakaan mitään huoltajia. Me pystyttiin itse laittamaan sukset. Juhana. Vaikka meidän isä oli siinä tiukasti mukana siinä hommassa, mutta ei se siihen sekaantunut, kun se huomasi, että tämä homma menee näin. Kyllä. Juuri näin. Onko nyt, kun kaikkia olet nähnyt, maailmaa paljon kiertänyt ja kokenut, niin jotakin semmoisia tarinoita, mitä voisi niin kuin suksiin ja hiihtämisiin erilaisiin niin kuin kommelluksiin liittyen? Joo, ainahan niitä on tietysti, että kyllä sellaisia on ollut erittäin vaikeitakin tilanteita, että on sanotaan, että esimerkiksi Albert Villen olympiakisoissa meillä oli jo sinne lähtiessä tiettiin, että olosuhteet, nyt mennään sellaiseen paikkaan kanssa, jossa saattaa olla keli mitä vaan. Hiirrettiin 1700 metriä. Taitaa olla toiseksi korkein paikka, missä on arvokisoja hiirretty, paitsi nyt sitten Pekingissä. Niin siellä oli sellainen räntäsade olemassa. Ja me tiettiin, jos lähti, että meillä ei oikein ollut kalusto kunnossa. Viime tingassa tehtiin suksia vielä mukaan siellä. Ja siellä vasta pantiin siteitä paikan päällä. Ja esimerkiksi naisten vitosella silloin Marjut Ruulikki voitti olympiakultaa. Erittäin paljon oli pohdittavana, otetaanko pitopohjaisuksi vai hiirretäänkö voiteella. Kyllä. Ja siellä oli sekä että, molempia oli olemassa. Ja molemmilla saatiin kohtuu hyvä. Ja meilläkin muistaakseni joku, olikohan niin, että ainakin jossakin maajoukkoissa joku hiihti voiteella. Ja siellä oli tosi surkeitakin suksia. Ja me hiihdettiin voiteella. Me hiihdettiin voiteella kumminkin. Ja se oli lopuksi niin kuin sellainen ratkaisu, että se olikin 1-2, se loppui se lumisade siihen. Se on kuin seinä. Ja se oli märkää se lumi. Mutta meillä oli molemmat niin kuin tehtynä sukset, että ihan viimeiseen lähtöön asti arvottiin, mikä tämä, meneekö se ohi se lumisade vai eikö se mene. Kyllä. Ja että siinä oli tiukka paikka. Silloin kuitenkin onnistuttiin kohtuu hyvin, että niin saatiin voiteella niin kuin suksi toimimaan. Kyllä. Ne on niitä menestystekijöitä sitten, niitä marginaalisia eroja. Ne on eroja sellaisia, että sielläkin, oliko se 0,8 sekuntia, mitä se voitti sen olympiakullan, että kyllä se on ollut tiukassa, vaikka se on mieltä Jussilla ollut vielä tiukemmassa, mutta on se ollut ennenkin. Kyllä. Mun systeri hävesi 2,8 sekuntia Lake Placidissa olympiakullaa. Kyllä. Ja 4 kertaa hävesi alle 5 sekuntia.
arvokisavoiton maailmanmestaruuden, että oli sillä vähän huono tuuri. Totta, vaikka oli monta kovaa hiihtua, mutta sinä päivänä vaan ei, oli joku, joka oli parempi ja ei sille mitään niin kuin sitten voi. Että. Kyllä. Ja se, että siellä niin kuin huoltajia, suksien laittajia niin arvostetaan varmaan aivan älyttömästi, niin se johtuu siitä, että siihen pitää luottaa siihen, että mitä sieltä välineitä tulee. Kyllä se vaan on niin, että kyllä ne parhaansa kaikki siellä tekee, ja eikä sellaista ryhmää ole, joka ei epäonnistu. Sitä vaan ei ole olemaskaan. Että kyllä sitä joskus tulee se juttu eteen, että tänään ei oltu ihan niin hyviä kuin olisi pitänyt olla. Kyllä. Että niin. Mutta joskus menee sitten toisinpäinkin, kun nyt esimerkiksi Tuureskiillä suomalaiset osas hakea just oikeanlaisen pitopohjan. Ei se riittänyt se, että se oli vain pitopohja, vaan niillä sattumalta oli siellä tarpeeksi niitä pitopohjia eri korkeudella olevaa. Erilaisille hiihtäjille piti olla naisille, piti olla miehille. Ja niistä haettiin se, mikä parhaiten toimii sillä hetkellä. Kyllä. Joku Perttu Hyvärinen sanoi, että hän otti aavistuksen liian korkean suksen. Ei ollut ihan sitä pitoa, mitä oli. Iivolla, Kertulla, Niskasen oli ihan supersuksi. Ne oli Kyllä. just sellaisia, kun niiden hiihtotekniikka vaatii. Juuri näin. Sekin on vielä se, että toinen vaatii pitävämpää vähän kuin toinen. Ja sitten siinä pitää sitä hienosäätöä tehdä. Kyllä. Että niin, ne on sellaisia juttuja, että kyllä tänä päivänä jokainen huippuhiihtäjä niin kuin tarvii oman huoltajan koko kaureksi. Kyllä. Silloin varsinkin, kun on tärkeä kisat olemassa, niin kyllä se vaatii oman huoltajan, joka hallittee sen urheilijan koko kalusto. Siellä on maksimissaan yksi nainen ja yksi mies sillä yhdellä huoltajalla sillä hetkellä, kun kilpailutilanne on. Että suksien testaukseen paljon työtä, tällaista perustyötä vaaditaan tosi paljon, että sulle pannaan joku 5-6 paria tuohon, josta haetaan ne kaksi parasta huomista varten. Kyllä. Tai jollekin jopa kolmekin voi jäädä, mutta sitten yleensä pyritään kahteen. Ja sitten vielä ennen seuraavana päivänä testataan ne, kumpi niistä nyt sitten on se kisapari. Kyllä. Ja tämä on ehkä sitten käännettynä vielä tämmöiselle ihan sunnuntaihiihtelijälle tai tällaiselle kuntoilijalle, niin se on sitten sinne sama tilanne, kun mennään sinne kauppaan ostamaan urheiluväline liikkeeseen. Kyllä. Täytyy osata sieltä luottaa siihen ammattilaiseen, joka Kyllä se näin, kertoo, no. mikä on paras väline. No, ei siellä kukaan kauppiaskaan, niin ei se anna sellaista suksia, joka ei sen mielestä ole sopiva sille hiihtäjälle. Kyllä. Minä olen monta kertaa joutunut sanoa, että ei ole nyt tällä hetkellä sulle sukseen. Juuri näin. Odotetaan, kun tulee lisää ja sitten voidaan katsoa uudestaan. Kyllä. Ja kisasuksestahan nykyään paljon menee ennakkotilauksena. Ne valkataan sitten maahantuojalla ja maajoukkueella jo tehtaalla. Kyllä. Ja se on jo sitten, niin kun mennään kisasukseen, niin ei me tarvitse kuin hiihtäjän tiedot. Kyllä. Niin meillä on tällainen puristin, millä me pystytään katsoa sille hiihtäjälle just sellainen, millekä kelillä se tarvii, paljonko siinä pitää olla korkeutta. Ja meitä auttaa paljon tuo tietokonejuttu, kun tuossa suksessa on tuo lätkä. Aivan. Sä saat sen tuossa ihan suoraan tästä suksen kaikki ominaisuudet tuosta viivakoodista. Aivan. Kyllä. Niin se auttaa meille niin kuin paljon. Että minkälainen se suksi just on, koska sitä silmällä ei ihan tahon nähdä kaikkea. Kyllä. Ei tätä kaaren korkeuttakaan pysty katsoa muuta kuin suurin piirtein, kun panee sukset vastakkain. Kyllä. Mikä siinä on? Joo. Yksi tämä tämmönen... auttaa tosi paljon. Onhan se ollut jo kauan olemassa. Niin, kyllä. Ja näitä sukseja varmaan... No sä saat omahan kännykkähän sen. Kyllä. Juuri näin. No tämä on kyllä mennyt eteenpäin, kun itsekin urheiluliikkeessä ollut aikanaan töissä ja vähän suksiin perehtynyt silloin. Niin kuinka nopeasti aika on mennyt eteenpäin, kehittynyt, vaikka siteittenkin osalta. No, se nyt vielä tästä siteestä justiin, että esimerkiksi siteet ei tänä päivänä panna ollenkaan ruuveilla kiinni. Aivan. Ne on tällaisia. Niin nekin pystyy noin näppärästi vaihtamaan. Se on näin yksinkertainen, helppo juttu. Ja sitten tässä on siirtomahdollisuus.
Eli sä saat, sitä sä ihan saat siirrettyä eri keleille, esimerkiksi pehmeällä alustalla enemmän painetta täältä vielä pois, kun sä siirrät sirettä taaksepäin. Ja sen takia suksi on rakennettu täältä, että vaikka sä esimerkiksi siirrät sirettä, sen balanssipiste, tasapainopiste, ei se näy suksessa juuri ollenkaan. Aivan. Sillä pystyy silti hiihtämään, ettei se ole tällainen se suksi sitten. Niin, niin. Eli tuo ei ole enää niin merkityksellinen tämä, tuo. Tämä on erittäin tärkeää, varsinkin tuossa karvasuksessa sitten vielä, että sillä pystyy vähän eri painoineen hiihtämään ja sillä pystytään vähän eri kelillä säätämään sitä suksen hiihdettävyyttä. Kyllä. Tämä on niin kuin ihan ykkösluokka ja tämä ei tarvi mitään erikoisia välineitä. Nykyään sä pystyt sen sormella tuosta siirtämään. Ja lukitteen sen siihen. Ja samoin tämä aukaisusysteemi on muuttunut tällä, se on nyt sivulle. Että se on helpompi aukasta ja panna kiinni. Juuri näin. Ei tarvita enää sauvan painoa. Ei tarvi mitään. Mullakin on tuossa sellainen. Tuossa on vanhanmallinen, joka on tollainen. Tässä on kolme erilaista. Uusissa suksissa tämä on tällainen tänä päivänä. Kyllä. Mutta sitten esimerkiksi tuossa on sellainen, joka vaatii sellaisen avaimen, jolla siirretään tämä. Aivan, mutta sekin on siirrettävä. Sama siirrettävä side. Kyllä. Mutta tähän ei uusi siirre taas sovi, kun tässä on tämä levy erilainen. Aivan. Kyllä siellä monipuolisuutta tullut. Mutta tässä on vielä sellainen juttu, että näihin ei saa ruuvata edes siteitä, koska tuo on erilainen tuo keskusta, mitä se on ollut ennen. Esimerkiksi tuossa suksessa se on erilainen. Kyllä. Juuri näin. Miten me päästiin vielä näihin siteisiin, niin muutama sananen monoista. Löytyykö siitä ehkä ei mallia, mutta ainakin sanottavaa, että perinteisen ja luistelun ehkä kompimonon niin kuin pääperiaatteet. No, mulla on jotain monoa. Mulla on tuvassa. Itsehän on tämmöinen niin kuin lasten mono. No niin, näyttää samalta kuin oman pojan mono. Esimerkiksi se ja tuossa mulla on perinteisen. Perinteisessä on ihan juniorilla ja kunto. Tärkein on se, että pohja on tällä. Pohja on notke. Koska kantapää nousee ja suksi on sites kiinni. Kaikissa perinteisissä pohja on notke. Sitten kun mennään luistelukenkään, niin se on aivan jäykkä. Kyllä. Onkohan mulla täällä yhtäkään? Mulla on kyllä tuvas on kenkiä, mutta käytettyjä. Tuossa on joku vanha kenkä. Tämä on, niin tämä on ihan jäykkä. Niin voi sanoa, että vähän niin kuin luistin maini. Se on luistin malli, että tämä pohjahan luistelussa se potku lähtee niin kuin koko jalalla. Kantapäähän kyllä on kiinni, kun lähdetään potkaseen. Ja sitten se nousee näin. Kyllä. Ja se ei vaadi sitä, että siinä pitäisi olla notkee. Paitsi yhdistelmähiihdos luistelukenkä on sellainen, jossa on perinteisen pohja. Juuri näin. Kun ne hiihtää pertsaa samalla kengällä. Kyllä. Mutta sitten on se jäykkyys kuitenkin. Joo. Samaa luokkaa. Nämä mutta on niinku niillä pitää myöskin pystyä luistelemaan. Juuri näin, kyllä. No niitä semmoisia kompromisseja, mitä sitten. Ja sitten kaikilla on nykyään tämä sama pohja juttu kaikilla kenkämerkeillä. Että aina löytyy niinku sama kuvio, sama tuo sopii kaikkiin suksiin. Ennenhän se ei ollut niin. Mullakin on tossa vielä vanhanmallinen. Eihän tähän sovi tähän sukseen, kun tämä on ihan oma systeeminsä. Siinä oli ne SNS niin, ja sitten oli erikseen. Salomoni. Nämä on kaikki nyt jäänyt pois sitten. No, tämä kuulostaa hyvältä. Koska eikä kaikista kenkämalleista, koska ei tarvitse välttämättä ostaa niin kuin sitten tiettyä. Niissä on pieniä jalan eroja ja sellaista. Kyllä. Aivan mahtavaa. Me kiitetään kovasti, että me päästiin sun oppiin ja uskon, että tässä kaikki, jotka nyt pääsee seuraamaan tämän ja on kiinnostunut hiihdosta ja vaikka ei olisi edes kiinnostunut, ajatellut tämän suksihuollon olevan niin kuin vaikeaa tai liian monimutkaista, niin saa niin kuin ihan perusopit nyt haltuun ja viihtyy tuolla ladulla. Kiitoksia. Hyvää talvia. Kyllä. Se näyttää ainakin tämän talven osalta onnistunut olevan tähän asti. Ja meillä on vielä matkaa onneksi hiihdellä tästä monta kuukautta. Tammikuun menossa.